Kyllä, se on Mikko. Viime viikon video jäi tosiaan väliin. Pahoittelut siitä. Viime aikoina ei oo vaan oikein lähtenyt. Ja sama ongelma tuntuu olevan edelleen. Tuntuu, että mä oon jotenkin jossain kuopassa, mistä mä en saa oikein kiivettyä ylös. Arkirutiini on melkein kuin työttömän arkeen, vaikka mä käyn töissä. Mä tuun aamulla kotiin joskus 9 pintaan, syön aamiaisen ja menen siitä noin 4 tunnin päikkäreillä. Siitä kun herään, niin on polla aivan sekasin ja ihan hirveä pöhnä. Päivä on jo aika pitkällä ja loppupäivä meneekin sit läppäri edes nököttäessä ja nukkumaan joskus 9. Rinteessä mä en oo ollut yli viikkoon, koska ei oo vaan jaksanut. Herää kysymys, että pitäisikö ne duunit lopettaa, koska tää rytmi ei nyt ihan tunnu olevan kyllä mulle oikein. Toisaalta taas mä en halua lopettaa duuneja, koska mä tiedän, että ilman duunia fiilis olisi vielä huonompi. Ja sitä mä en halua. Silloin päivät olisi oikeasti ihan pelkkää tyhjää vaan. Sitä paitsi mun työsopimus on vaan maaliskuuhun asti ja sen jälkeen neuvotellaan mahdollisesti jatkosta. Eli tää on joka tapauksessa tosi lyhyt elämänvaihe. On myös tuntunut siltä, että videoideoita ei ole oikein yhtään, vaikka itse asiassa teiltä on kyllä tullut paljon kaikkia hyviä, esimerkiksi ihan vaan dokumentoida, mitä normaalien ihmisten normaali arki on täällä, tai sit ottaa joku snoukkatemppu työn alle ja tehdä siitä sellainen montage. Ne videot on itse asiassa tosi suosittuja. Mut hitto, ei nyt just ei vaan jotenkin irtoa. Eli semmosia kuulumisia. Ei ole nyt oikein kuulumisissa hirveästi kehumista. Hitto, mä en ois vastannut edellisen videon kommentteihin ja englanninkieliset tekstitkin on vielä tekemättä. Taitaa olla taas vähän masista, mutta tää on tätä. Mut otetaan taas ensi keskiviikkona uusiksi, toivottavasti paremmalla sykkeellä.